Jag måste säga att det är något som har varit så svårt att se om ett läget. Men man har parkerat när man är hemma sen visst tank. När jag ska halva järken parkerat på misstaps. När det är svett har aynet kunnat löka ut detta material. Jag vill inte ha tänne sitten säkerposten tai postiosuutin, koska muun muassa Vesan aluspostpuheenvuoro tulee laajentava sitten myöhemmin kaikkien käyttöön. Mutta Sofia Leena, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Tämä meidän esitys pohjaa siihen, että me ollaan nyt kuluvan vuoden aikana Lenan kanssa luettu Marxin pääoman ensimmäistä osaa lukupiirissä joidenkin meidän kollegojen kanssa. Ja tämä tarve lukea pääomaa syntyy oikeastaan tarpeesta ymmärtää että meidän uusi kapitalistisen järjestelmän luonnetta, ja myös siitä, että monissa meille läheisissä keskusteluissa tällaiset marxilaiset ajatukset ja analyysivälineet ovat nousseet esille, erityisesti tutkimuksessa, joka käsittelee vaikkapa uusliberalismia tai voimaa. Eli tätä kautta me kiinnostuttiin lukemaan pääomaa, ei itse asiassa ensisijaisesti siitä näkökulmasta, että pääoma tarjoaisi jotenkin täydellisiä tai yksiselitteisiä vastauksia kysymyksiin, vaan lähinnä niin, että voisi olla kiinnostavaa kysyä ja ajatella Marxin kanssa. Ja kysyä, että mitä Marxin pääomalla voisi olla sanottavaa tästä ajasta, miten voitaisiin ajatella esimerkiksi uusliberalistista kapitalismia Marxin teollisuuskapitalismia analysoivan teoksen avulla. Ja tässä meidän vialla me ollaan tiivistetty tämmöinen meidän lukemista organisoiva periaate. Olemme seuranneet brittiläisen kulttuurintutkija Stuart Hallia, joka on todennut, että Marxia tulisi ikään kuin käyttää väärin tällaisena vanhan testamentin profeettana, joka oikealla hetkellä tarjoaa meille lohduttavan ja sopivan sitaatin. Eli sen sijaan me käytetään Marxia tässä meidän esityksessä nykypäivän kysymysten ajattelulinssinä ja tällaisena keskustelukumppanina, jonka kautta me viedään juurikin Marxin teoksen pääoman herättämiä kysymyksiä meidän läheisiin keskusteluun meidän omien tutkimushankkeiden kautta. Ja me ollaan yksi sellainen kysymys, jota me ollaan pohdittu, niin on miten ymmärtää työtä ja työssä tapahtuneita viimeaikaisia muutoksia Marxin avulla. Ja me ollaan mietitty, että mitä Marxin analyysi lisäarvon tuottamisesta, työn tehostamisen, työajan kasvattamisen, intensifioimisen ja joustavan työvoiman käytön, tai mitä Marx kutsuu käsiksi, liikaväestöksi, niin näiden avulla ja ajateltu, että tämmöinen analyysi on yhä hirveän relevanttia ja tärkeää, että me analysoidaan myöhäiskapitalistissa tärkeää palvelusektoria. Ja Marx analysoi pääomassa kamppailua inhimillisestä työajasta Englannin teollisuuskapitalismissa ja työnantajien hyvinkin ovelia keinoja kiertää työaikasääntelyä. Ja ollaan todettu, että nykyisessä palvelutalouskapitalismissa tämmöinen työaikasuunnittelu ja tällainen samanlainen kamppailu on ihan yhtä tärkeässä roolissa. Mun tutkimuksessa, joka on osa tämmöistä laajempaa Suomen Akatemian hanketta, jossa ollaan pohdittu ja analysoitu maahanmuuttajien ammatillisia subjektiviteetteja ja maahanmuuttajien työtä vanhusten hoidossa ja hoiva-alalla Suomessa. Mä olen esimerkiksi haastatellut yksityisiä hoivayritysten johtajia, toimitusjohtajia, henkilöstöpäällikköjä, tietysti myös työntekijöitä. Ja sitten mä oon päätynyt pohtimaan, että mistä esimerkiksi voitot kääretään näissä yksityisissä hoivayrityksissä, kun hoiva kuitenkin tuotteena on aika erityinen ja se on aika tarkasti määritelty ja hinnat on raamiteltu kuntasopimusten ja tietysti ostajien maksukyvyn rajojen kautta. Ja suuren hoivayrityksen henkilöstöpäällikkö esimerkiksi selitti mulle tätä, että kuinka voittoa, että kuinka saadaan sitä lisäarvoa, niin miten se muodostuu niin kuin seuraavasti. Että kaikki tämä, että se on tosi pienistä jutuista tulee se. Mutta kaikkein tärkein siinä on se työvuorosuunnittelu, että siellä ei ole päällekkäisiä työvuoroja.
oikeasti tulee sopimusten ja avin säädösten mukaisesti, että ei ole yliresurssoitu. Ja työnantajan kannaltahan tehokasta työaikasuunnittelua on muun muassa niin kutsutut pitkät päivät, eli 14 tuntiset kello 7 aamusta kello 9 illalla kestävät työvuorot, jolloin yksi henkilö on vuorossa päivän kaikkina kiirehuippuina aamupesujen, lounaiden ja iltapesujen aikana. Tällöin tietysti tällaisia normaali aamu- ja iltavuoroja tekevien työntekijöiden määrä voidaan pitää jatkuvasti minimissä, eli henkilöstöjohtajan termein ei yliresurssoi. Tietysti tämä työaikasuunnittelu ei koske ainoastaan hoiva-alan yrityksiä. Jos Finnair joitakin vuosia sitten, me kaikki tunnetaan Finnairin säästöpaineet ja on hyvin ajankohtaisesti tänäkin päivänä. Otettiin käyttöön kaksiosainen työaikamalli, jossa lähtöselvitysvirkailija joutui pari kertaa kuukaudessa tekemään työvuoron kahdessa osassa. Virkailija tulee aamulla töihin selvittämään lentojen ruuhkahuippuja pariksi tunniksi, jonka jälkeen menee kotiin ja palaa illaksi selvittämään toista ruuhkahuippua. Tietysti osa työntekijöistä tulee Vantaalle esimerkiksi Hämeenlinnan pohjoispuolelta, joten heille järjestely tarkoittaa käytännössä sitä, että ollaan työnantajan käytettävissä koko päivä aamusta iltaan, vaikka tietysti palkkaa maksetaan normaalilta työpäivältä. Me ollaan varmaan kuultu myös tietysti bussinkuljettajien niin kutsutusta työhön sidonnaisuusajasta, joka voi olla 14 tuntia vuorokaudessa tai 13 tuntia, eli 8 tunnin työpäivässä voi olla 6 tuntia taukoja, joita ei lasketa työpaikkaan. Aikataulujen kiristäminen on tietysti myös toinen tapa, jolla työnantajat pystyy tekemään työstä tuottavampaa. Yhden minuutin kiristäminen bussiaikataulussa kumuloituu 1000 euron säästöksi koko firmassa. Tietysti aikataulun kiristämisen seuraukset kuljettajalle on tietenkin ne, että aikataulussa pysymisestä tulee minuuttipeliä ja työstä yhä stressaavampaa. Ja kuskit ovatkin nykyisin pitkän osan päivästään työnantajan käytettävissä ja hyvin joustavasti kutsuttavissa töihin, mikäli kalusto rikkoutuu tai muuta tavalla. Ei tietenkään tämmöisestä työolojen heikentämisestä ja kiristämisestä johtuen ei ole mitenkään ihminen pääkaupunkiseudulla, kun 60% maahanmuuttajataustaisia, joilla valitettavasti varaa valittu. Eli aivan kuten Marxin kuvaaman teollisuuskapitalismin epäinhimillisen pitkän työajat, niin samoin nykypäivän työaikasuunnittelussa on samantyyppisiä piirteitä. Sellaisia piirteitä, joissa työntekijä on työnantajan käytettävissä suurimmassa valveloajastaan niin, että työ kolonisoi työn ulkopuolista elämää, teidän tietysti perhe-elämästä hyvin vaikeaa. Ja myös niin kuin hoiva-alalla on käännetty maahanmuuttajien suuntaan, kun on mietitty rekrytointikysymyksiä, mistä saada työntekijöitä työhön, joka on raskasta fyysisesti myös psyykkisesti ja jossa suositaan pitkää joustavuutta ja näitä pitkiä päiviä varsinkin täällä yksityisessä hoivayrityksessä. Ja kun kolmivuorotyöhön yleensäkin ja sitten tähän raskaaseen hoivatyöhön vaikea saada suomalaisia työntekijöitä, niin on tietysti lähdetty etsimään keinoja rekrytoida maahanmuuttajataustaisia henkilöitä ihan niin Suomessa, mutta myös sitten ulkomailta esimerkiksi Filippiineiltä. Ja kun teollisuuskapitalismi oli riippuvainen siitä, että osa työväestöstä muuttuu alat työttömäksi tai vain puoliksi työllistetyksi voimaksi, ja sekä siirtolaisuudesta, kuten Marx pääomassa kuvaa, on tämmöinen palvelukapitalismi ihan yhtä riippuvainen joustavasta työvoimareservistä. Ja mikäli kyseistä reserviä ei löydy kotimaasta, suuntautuu tietysti työnantajan katseet ulkomaille. Työperäiset maahanmuuttajat, joiden oikeudellinen asema on haavoittuvainen Suomessa ja sidoksissa olemassa olevaan työsopimukseen, on ihanteellista joustavaa työvoimaa nyt Suomessa. Kuten haastattelemani yksityisen hoivayrityksen henkilöstöpäällikköasian ilmaisi, mä tykkään maahanmuuttajatausta. Ne on useimmiten, mä oon kokenut hirveän positiivisesti, niillä on joustavuutta. Niillä on ihan eri tavalla muuten oikeasti sitä joustavuutta ja ne haluaa tehdä niitä töitä. Ja ne joustaa ja niillä on eri tavalla se, mutta tietenkin varmasti myös maahanmuuttajataustaisissa näkyy myöskin sekin, että ne ei välttämättä ole saanut sitä työtä niin helposti kuin mitä ehkä suomalainen saa sen, on saanut sen työn. Että senkin takia se joustavuus siellä löytyy niin hienosti oikeasti. Musta se on aivan ihana nähdä, että mun mielestä pitäisi työnantajan näkökulmasta ainakin halutaan mielellään huomioida nämä maahanmuuttajataustaiset. Se on hyvin, niin ei kauheasti tarvitse analysoida.
työsuhdeturvaa ollessa sidottu voimassa olevaan työsopimukseen erityisesti määräaikaisessa työsuhteessa työskentelevät ovat heikossa asemassa työnantajansa nähden. Ja monet filippiiniläiset haastateltavat tunnistivat työlupaan liittyvän työpakon varsin hyvin. Pelko siitä, että irtisanominen johtaa maasta poistamiseen, myös altistaa maahanmuuttaa monenlaiselle hyväksikäytölle. Esimerkiksi filippiiniläinen siivoja Marvin oli huomannut työnantajan maksaneen hänelle useaan otteeseen vähemmästä tuntimäärästä kuin tämä oli tehnyt. Marvin ei kuitenkaan ollut maininnut asiasta työnantajalle siinä pelossa, että tämä suuttuisi ja erottaisi hänet. Viime kuussa huomasin, että olin itse laskenut, koska 38 tuntia työnantaja maksoi vain 118. Minua hävettää kysyä häneltä asiasta. Me olemme filippiiniläisiä, meitä hävettää. Filippiiniläiset voi kysyä puolmultasi tällaisia. Tai hän erottaa sinut. Erityisesti nyt, kun ensi vuonna on jo hakea pysyvää oleskelulupaa täällä. Mitä meille käy, jos menetämme työmme? Siksi pidämme vaan suumme kiinni. Maahanmuuttajat ovat siis ihanteellisia joustavia työntekijöitä, sillä eivät useinkaan ole liittojen jäseniä, eivät vaatimassa oikeuksia, vaikka työnantaja maksaisi kaikista työtunneista tai kysymättä työntekijältä määräisi näitä pitkiä päiviä hoivatyössä, kuten nämä filippiiniläiset sairaanhoitajat, kun me haastattelussa kertoo, että he olivat ne, jotka tekivät näitä pitkiä työpäiviä. Joo, toinen työhön liittyvä ajatus, joka tämän pääomalukemisen kautta syntyi, niin liittyy myös siihen, miten ajatus työstä ja arvosta liittyy persoonallisuuden yhä niin vahvempaan hyödyntämiseen työelämässä. Eli siitä, miten yhä syvällisemmin ihmisen kiinnostaa persoonaa pyritään myös hyödyntämään arvontuotannon välineenä. Marxilainen perinne on aina korostanut palkkatyöntämistä ihmisellä kolmielisoimaa luonnetta, mutta voidaan ajatella, että tässä meidän nykyisessä kapitalismissa persoonallisuudesta on tullut myös uudella tapaa hyödyke- ja arvontuotannon väline, mikä näkyy esimerkiksi julkisessa keskustelussa siitä, että kehotetaan ihmisiä brändäämään ja tuotteistamaan itsensä, jotta he voivat menestyä työmarkkinoilla, tai ylipäätänsä ajatuksesta siitä, että töissä ei riitä enää se, että on tiettyjä taitoja, kykyjä, vaan pitää olla myös niin kuin hyvä tyyppi, joka sitten myös edellyttää oman persoonan luokkaamista, kehon, ajattelutapojen, asenteiden työstämistä niin, että lopputuloksena olisi se mahdollisimman houkutteleva tuote, jota myydä siellä työmarkkinoilla. Ja tällaisen tarpeeseen tietysti vastaa hyvin monenlainen uusi teollisuuden haara, tuotannon haara, erilaiset työelämävalmennukset, onnallisuusoppaat, hyvinvointikurssit, jotka voidaan osaksi nähdä myös keinoina tehostaa työvoiman tuottavuutta ja elinvoimaisuutta. Tällainen markkinalogiikka, ostamisen, myymisen, kasaamisen logiikka ulotetaan ihmisten suhteeseen omaan itsensä. Mä oon tutkinut suomalaisia elämäntapaoppaita ja siellä esimerkiksi opetetaan meitä näin. Elämän markkinatoreilla hallinnointi on omaa koimuksia. Hyvinvointisi taso on kunnossa silloin, kun olet tietoinen arvokkaimmista asioistasi. Johdat koko ajan minä Oy:tä, johdat vastuusta toiminnasta ja tuloksista. Koijuusi pysyy pystyssä, kun johdat sitä hyvin. Onnellisille ja menestyvälle ihmisille on olemassa muutama posti. Kun pidät huolta omasta osaamisestasi ja keskityt vahvuuksisi, työmarkkinakelpoisuudesi on kunnossa. Ja tällä samantyyppinen logiikka tulee erityisen vahvasti esille myös venäläisissä elämäntaito-oppaissa, joita olen tutkinut. Tietysti on erityisen kiinnostava kysymys siinä mielessä, että näissä venäläisissä oppaissa pyritään opettamaan sen valtiososiaalisen järjestelmän jälkeen ihmisille, että mitä se kapitalismi on, miten siinä käyttäytytään, minkälaisia arvoja, minkälaista ihmiskuvaa siihen sisältyy. Ja myöskin annetaan uudenlainen konsepti siitä, mitä on hyvä elämä, miten tavoitella nimenomaan henkilökohtaista onnea ja menestystä. Tässä on yksi aineistoni sitaatti. Elämäntaitokirjailija toteaa, että on tärkeää kehittää itseään ja tavoitella henkilökohtaista onnea ja menestystä, sillä muistatte hän ajan, jolloin työtä yhteiskunnan hyväksi pidettiin kansalaisen korkeampana saavutuksena, pyyteetöntä ja mitä raskaita työtä ideologian nimissä, ja mehän kaikki tiedämme, mihin meillä ideologia joutuu. Suomalainen tutkija Katariina Mäkinen on todennut, että kun markkinalogiikka laajenee ja yhä erilaisista asioista tulee vaikutuspiiriin ja hyödykkeitä, syntyy helposti ristiriita taloudellisen arvon ja ihmisarvon välille. Kun hyödykkelogiikka alkaa säädellä ihan syvällisemmin ihmisen persoonaa ja ymmärrystä omasta itsestään, omaa itseään persoonansa on myös vaikea erottaa tuotantoprosessista, jolloin varmasti Marxin käsite vieraantumisesta voi olla tässä erittäin hyödyllinen.
samalla on myös esitetty, että nykyään yhä enemmän eriarvoisuus ymmärretään myöskin tällaisen yksilöpsykologisen ajattelun kautta, että se yksilön omaa syytä eikä niinkään riippuvainen rakenteellisista selitysmalleista ja kysymyksistä. Eli lopuksi voisi sanoa, että tästä näkökulmasta käsin me voidaan ajatella, että työn ala yhtäältä laajenee. Varsinaisen palkkatyön lisäksi meille tulee velvoite työstää itseään, kehittää itseään varsinaisen työajan ulkopuolella. Ja tämmöinen persoonan jatkuva kehittäminen lisää potentiaalisesti työvoiman houkuttelevuutta ja samalla toimii myös yksilöllisen työelämän riskeihin varautumisen strategiana. Itsensä työstämisen avulla voidaan pyrkiä lisäämään sitä työmarkkinakelpoisuutta ja välttämättömyyttä. Ja tämä toisaalta myös heijastaa ja tuottaa sitä yhteiskunnallista eriarvoisuutta sitä kautta, että tosikaan kaikilla ei ole mahdollista päästä käsiksi tämän tyyppisiin itsensä kehittämisen palveluihin ja menetelmiin. Mutta toisaalta on myös muistettava sellainen positiivinen horisontti aina tässä, että tällaisia itsensä kehittämisen menetelmiä toki voi kääntää myös jonkinnäköiseksi kriittiseksi, potentiaaliseksi hyötyajattelun kritiikiksi, jota Vesa Oltinen tuossa peräänkuulutti edellisessä puheenvuorossa tämmöiseksi ikään kuin vastahegemonian lähteeksi. Mutta toisaalta työ laajentuu myös toisessa merkityksessä sitä kautta, että erityisesti tämmöinen tietotyö tehdään paljon myös varsinaisen työajan ulkopuolella tämän teknologian, kuten teknologian, kuten kännykän tai iPadin ja vastaavien avulla. Eli sitäkin kautta työpäivä pidentyy ja kun ihmiset vastaavat sähköpostiin tai soittavat puhutella työasioita varsinaisen työajan jälkeen, sitä ei välttämättä edes mielletä työksi, mutta että se on tietysti myös yksi tapa lisätä tuottavuutta ja lisäarvoa. Ja viimeinen pointti, sama kuin jollain tavalla tämä työn ala laajenee, niin myöskin on maailmanlaajuisesti palkkatyön määrän kasvu. Erityisesti naisten palkkatyö on globaalisti lisääntynyt hoivatyön kaupallistumisen seurauksena ja myös palvelutuotannon laajentumisen seurauksena. Ja naisten palkkatyön oikeuttamiseen on käytetty paljon tasa-arvoargumenttia. Tässä vialla on esimerkiksi EU-komission ajatuksia, miksi tasa-arvoa kannattaa edistää, lähinnä siksi, että se myös lisää talouskasvua. Ja tämä on johtanut siihen, että palkkatyö on tullut yhä vahvemmaksi normiksi, ja tämän seuraukset on ristiriitaiset. Yhtäältä palkkatyö voi jossakin tapauksessa toki lisätä naisten autonomiaa, mutta samalla on myös lisääntynyt naisten työvoiman riisto muun muassa matalapalkkatyön ja epätyypillisten työsuhteiden muodossa. Ja perinteisesti naisvaltaisia aloja leimanneet huonot työolosuhteet ovat laajentuneet luonnehtimaan ja kattamaan myös muita aloja. Maksin täällä on myös muistuttaa, kuinka globaalissa kapitalismissa toimii tietyt samat logiikat nyt kuin siellä teollisuuskapitalismissa. Esimerkiksi teoksen sosiaalihistorialliset osuudet, Englannin teollisuustyöläisten kurjista elinolosuhteista, lapsityöstä ja niin edelleen, muistuttaa meitä siitä, että kyse ei ole suinkaan vain historiallisista asioista, vaan näitä hikipajoja ja epäinhimillisiä työolosuhteita on tietysti erityisesti globaalissa etelässä, mutta kuten Lena kertoi, myös täällä meidän globaalissa pohjoisessa. Siinä mielessä kapitalistisen järjestelmän pääoman kasvatuksen logiikka edellyttää ja tarvitsee tätä teollisuuden vara-armeijaa, jota palkkatyön globaalinen laajentuminen tuottaa naisten ja lasten työn rekrytoimisella. Marx toteaa pääomassa, että kurjuus kasvaa tasatahtia pääoman kasvattamisen kanssa. Ja tämä tietysti nähdään nykyään eriarvoisuuden kasvuna sekä globaalisesti että paikallisesti. Kiitoksia. Joku saattaa etukäteen ihmetellä, miten nämä kaksi alustavaa puheenvuoroa liittyy toisiinsa, mutta niin kuin kaikki kuulijat havaitsivat, niin nämä liittyy mitä suurimmassa määrin tämmöisen utilitaristisen hyötyajattelun kritiikin kautta yhteen. Nyt kommentteja, kysymyksiä. Asko. Mä aloitan tässä. Tekstitekniikasta kuitenkin, vaikka tämä jälkeen on erittäin mielenkiintoinen ja monessa mielessä avattava tämmöiselle, joka on harrastanut sitä Marxia. Vesalle, tuossa sun puheenvuorossa sai sen käsityksen, tai sen saatte tulkita niin, että sä tulkitset, että Marxilla pysyy tämä alunperin, tämä kuuden kohdan suunnitelma voimassa. Kuitenkin niin kuin hyvin tiedät, niin hän muokkasi tämän suunnitelman aika rajusti 60-luvun alkuvuosina ja sitten vielä edelleen, kun hän alkoi oikeasti kirjoittaa pääomaa
kolmen kirjan käsikirjoituksia, joita hän kirjoitti tavallaan yhtä aikaa osittain. Hän kirjoitti pääoman ykkösosaa osasta useampia versioita, samaan aikaan pääoman toisen osan on kuuluvia jaksoja, ja pääoman kolmen osaa kuuluvia jaksoja. Max on yksi kirja vuodet 65 kesällä Englannille, kun Englannis vähän kyselee, missä se pääoma viipyy. Max valittelee, että tai selittää, että mulla on tässä kolmen kirjan suunnitelmasta teoreettisessa, tämän suunnitelmani teoreettisessa osassa oli kolmen kirjan kolmesta kirjasta jäljellä siellä kirjoittamatta kolme kappaletta. Hän silloin siis ajatteli, että hän on näin pitkällä tässä työssä. Kuitenkin kolme kappaletta, pääoman kolmesta osasta. Mutta hän ei pysty niin kuin julkaisemaan sitä pätkittäin, koska hänen metodinsa on tällainen, se on hänen metodinsa, tai sanotaan hänen töistään mitä hyvänsä. Ja sen yksi suuri etu on just se, että se muodostaa taiteellisen kokonaisuuden, artistisessa kanssassa. Ja selittää sitä sitten, että silloin siinä niin kuin, tavallaan pitää se kokonaisuus olla miellettynä ja käsitteinä kehiteltynä ennen kuin sitä voi myöskään sitten jakaa niin osiin. Ja sitten heittää siinä, että tämä mun metodi on ihan eri kuin Jakob Grimmin metodi. Jolla voidaan tuottaa sen tapaista matskua kuin he tuottaa, mutta tällaista työtä, joka mun pääomaani on, niin ei voida tällä Grimmin metodilla tuottaa. No nyt siis se varsinainen, nyt taas on kysymyksessä, joka on tämän otsikkona, voi sanoa, että miksi tämä työ jäi kesken. Hän ei näitä kolmea kirjaa saanut valmiiksi, vaikka hän oli jo tavallaan supistanut. Mun mielestäni jo supistanut sitä alkuperäisyyttä. Ja siihen ei ole varmaankaan mitään yhtä vastausta. Mun mielestä ei ole yhtä vastausta. Selvä. Ja täällä on monta pyydettyä puheenvuoroa. Mä otan nyt pari ja sitten vastaatte sen taas, kun katsotte kuuluvan teille haluamme. Puheenjohtaja, haluan onnitella tuollaisia järjestöjä tästä lähestymistä tavasta. Edustaa esimerkiksi tämä Salmeneen ja Näreen dialogi, jossa pyrittiin hakemaan ikään kuin Marxille yhtymäkohtia niin siihen aikaan, missä me elämme tällä hetkellä ollaan oikea. Ja myös mielestäni tehtiin ihan hyvän johtopäätöksen, kun totesit, että Marx ei saa olla, tai Marxin kirjoitukset ei saa olla sellaisia pyhiä tekstejä, joista löydetään tällainen profeeta lohduttava sanoma kuuluisiakin tilanteita. Minkä ihmeen takia te syyllistyitte itse tässä loppuhutemuksessa juuri tähän vielä? Jokaiselle, joka ymmärtää Marxin taloudellista ajattelua tai taloudellista ajattelua ylipäänsä, on täysin selvää, että hyvinvoinnin kohoamisen ehdoton edellytys on pääoman jatkuva kasaantuminen ja kasaantumisen kiihtyminen. Vaan sitä kautta tuottavuutta voidaan nostaa, ihminen voidaan vapauttaa toisiinen olivuudessa. Joo, tässä tuli sekä näissä jälkimmäisissä puheenvuoroissa että siinä alkukeskustelussa esille kysymys työn tuottavuudesta ja intensiivisestä ja ekstensiivisestä kasvusta. Ehkä tässä voisi keskustella pikkusen enemmän, koska minun ymmärtääkseni Marxilla on ajatus siitä, että se, että ne joustavat filippiiniläiset ihmiset siellä suostuu tekemään minkälaisia tahansa työpäiviä ja muuta. Siinä ei ole kysymys työn tuottavuuden kasvusta, siinä on kysymys työn intensiteetin kasvusta, siitä, että ei työn tuottavuutta lisää se, että on aidosti teknologian kehitys ja muu, joka tekee mahdollisesti sillä samalla työmäärällä ihmisten ponnistuksilla ja sillä, että ihmisillä on enemmän tietoa omassa päässään, niin se pystyy tekemään asioita, mitä on 20, muutaman 30 vuoden aikana tapahtunut aika tavalla, joka on tehnyt mahdolliseksi sitten vaikka mitä. Mutta tästä asiasta niin olisi hyvä kuulla pikkuisen kommentteja. Okei, okay. Olen. Mä olen tämä
Mä en sitten suunnut tällä. Mä jätin tämän suurta tehtävä, joka tänne pöytä. Sitä paperilla on siinä rappu. Ja mä pohon, että mä etsin työtomaan tämmöiset elinpäinkiä. Että mä mietin, että sen nyt usitetta tänne tehtävä, niin sillä ei olisi kuulunut tämän takaisin. Samimäen. Mun on työstä, mutta siis se varsinainen juttu, mitä mulla on, mä oon pari vuotta nyt työskennellyt tämän
pääoman suomennuksen kanssa ja lisäisin Hannu Taanilan listaan Marxin ymmärtämisen vaikeudesta on pääoman suomennus on suurin. Siitä Jyri jo niin hyvin jo kuvasi nämä tavallaan nämä suomennuksen vaiheet, mä lähden niitä toistamaan. Sen ehkä voisi sanoa vielä sen yhden erityisen, että pääoman syntyy, että kun Marx itse kirjoitti luokkataistelun kontekstissa, niin pääoman suomennus ei synny luokkataistelun kontekstissa, vaan kansallisvaltion kontekstissa. Täällä on kansallisen valtion idea ja kansallisen sivistyksen idea, ja perustetaan suomalaisen kirjallisuuden edistämisrahasto, joka valmis kääntymään mitä tahansa, joka edistää sivistystä tässä maassa. Ja niinpä pääoman ensimmäinen suomennus on työväenliikkeen aloitteista, mutta luosuomalaisten radikaalien porvarillisen sivistyneistä 30 vuotta. Ja tässä mielessä se on tietysti hieman paradoksaalista, että tuommoista julkaisee tämän sivistyneistä käännöksen, kun sitten olisi ollut se Jyllinginkin suomennus, joka on teknisesti parempi, että se olisi pitänyt sitä hienonaineen, että se Jyllinginkin suomennus olisi suomennettu uudestaan. Mutta se varsinainen asia, ylkäisesti, eli olen virittelemässä hanketta, jossa tätä suomennosta ajanmukaistetaan tähtäimessä 2017 uusi suomennos, joka on pienen testi vaan sitä, mitä tämä suomennos on ymmärtämisen esteenä. Kuinka moni tuntee sanan sykofantti merkityksessä käsityksessä? S-Y-K-O. Hannu tietysti, minulla täytyy sanoa, että ei Hannu, kun sykofantti. Sano se uudelleen vaan. Okei, nyt tiivistetään. Joo, ja tämä on vain sykofantti, S-Y-K-O. Sykofantti? Voi te kuuhlata seminaarin jälkeen. Joo, tämä esiintyy pääomassa ja se tarkoittaa vaan, Marx sanoi, että tuo kapitalismin sykofantti, porvarillinen taloudesta, ja se on hämmästelijä. Se on täynnä tämmöisiä sanoja, useita satoja sanoja, jotka vaikeuttavat sitä ymmärtämistä. Eli kaikki, jotka luette pääomaa nyt, 55 Suomessa, joka on yhteyttä, kaikki pääomaapitopiirit ja muut. Meillä on sellainen hanke kollektiivisesti työstetään hieman epäakateemiseen tapaan. Juuri ne, jotka lukee pääomaa ensimmäistä kertaa, olisi tässä arvokkaita tunnistaa tiedon. Okei, ja ihan täsmennyksenä, niin tämä julkaisu siis ei ole Louhivuoren käännös, vaan tämä on sen päälle rakentuneiden useamman käännöksen pohjalta tehty versio, ja todella tämä on mielenkiintoinen kysymys, tämä Jyllin ryömä leheen, ja mun teesini oli se, päällä myös tekstissä, että leheen ja ryömä tunsivat Jöllinin käännöksen, jos sen tunsi kerran runoilija Arvo Turpia vuonna 1937 Suomessa. Mutta tämä on oma historia, seminaari saa aina ole. Joo, saa kuivakkaan humoria näistä. Lyhyesti saa. Joo, mun Antti Kormi, 20 vuotta sitten opiskelin puolitoista vuotta sitten Posintoviisiin yliopistossa marxismi, leninismi, stalinismi. Sitten menin Brysseliin ja siellä oli esitelmä pitäjänä Suomen pääjohtajan ministeri ja läsnäolijana, mikä yleisön oli korkein Brysselin herroja. Niin. Sitten kun se ministeri ja pääjohtaja erikseen tiesitelmä, niin nämä pikkaiset esitelmä, niin jo molemmat, että mä pelottaa, että mitä pitäisi ottaa äitille, että ne tuijottaa mua, että meni lämpimät housun mulle. Hyvä. Niin, hyvät ystävät, tästä absoluuttisesta lisäarvosta, niin eikö se ollut sillä tavalla, että Marx puhui tästä absoluuttisesta, ei absoluuttisesta lisäarvosta, vaan absoluuttisesta kuristumisesta, niin Marxhan puhui kuristumisesta, mutta hän sanoi, että se on yksi tendenssi, eli yksi laki, ja sitten kansantaloudessa yhteiskunnassa toimii toisia lakeja, on luokkataistelulaki, jotka toimivat tätä tendenssiä vastaan, ja ei edes omana aikanaan Marx pitänyt niin kuin absoluuttina sitä kuristumista välttämättä tapahtuu. Se tapahtuu vain ajoittain, ja niin kuin esitelmäjätkin totesivat, niin tällä hetkellä sitä varmasti tapahtuu ainakin jossain määrin tätä absoluuttista kuristumista, mutta ei se Marxinkaan mukaan yleinen laki. Minä haluaisin kiittää tästä Sui Samanien ja Reis Mäleisestä, koska se vastasi suurin piirtein sitä, mitä minä olen toivonut, että
Marxin kaksi tutkimuksesta ja Marxin käytöstä. Siis että pitäisi tutkia ensin se, ketä vastustetaan ja ketä vastaan, niin kuin määrästä asetetaan. Että silloin päästään niin kuin paljon pitemmälle. Ja ne on ihan käytännön kysymyksiä. Se kuuluu tähän samoin sarjaan kysymykseen terveyskäsityksestä. Ja tässä teidän tutkimuksessa ilmeisesti tulee taaskin näkyviin tämä siis eettinen kohta. Siis että siis on takana ihmiskäsitys. Ja puhutte myöskin inhimillisyydestä ja kärsimisestä ja kärsimisestä. Molemmat ne sisältää tästä hyvin vahvasti ihmiskäsityksiä. Ja se tulee sitten tässä homo ekonomikuksen käsitteessä näkyviin. Se on se. Olette kiinnittäneet niissä tutkimuksissa huomiota Suomessa nykyään erittäin yleisesti käytetään ideologisessa merkityksessä käytetty sanan osaaminen. Kaikilta ihmisiltä vaaditaan osaamista. Koulumaisille pitää tai koulumaisille kasvattaa osaamisen mielessä. Ihmisille pitää esittyä työnantajalle osaaminen mielessä. Se tarkoittaa vain teknistä osaamista, ei mitään muuta. Jos joku yrittää selittää, että siihen pitäisi olla siis mitä siitä ja sitä ja motivaatio, siis pitäisi olla ylimääräinen, sanotaan, ei se kuulittaa. Tähän vastaa sitten nykyinen teknologinen löysäys, kaiken näin digitaalisista, idealisoitu digitaalisista, Helsingissä täynnä osaamista. Niin että tutkijalta ei tarvitse miettiä mitään ja miksi tutkii, vaan osaa vielä vaan yhden. Maahanmuuton osaamiskeskus, jota mä oon miettinyt. Ihan lyhyesti. Mun nimeni on Timo Kadelainen ja mä en ole yhdessä koemassa sinun ja Leena. Toivoisin, että siihen liitettäisiin tämmöinen marxilais-hegeliläinen näkemys siitä, että kokonaisuus tarkoittaa. Ja tässä tapauksessa lähtökohdassa kannattaa ottaa Hegelin filosofia, joka lähtee siitä aksiaan, että todellisuus on painavista. Ja nyt kun tätä lähdetään järjestelmäanalyyttisesti tutkimaan tätä oikeaa, niin sieltä pinnan alta tutkitte niitä työntekijöiden viistämistä, filippiiniläisten työntekijöiden viistämistä, joka on ihan hyvä asia. Kannattaa lähteä analysoimaan koko sitä huivan asemaa tässä yhteiskunnan instituutioiden joukossa. Katso, että mistä se lopulta on peräisin se lisäarvo, joita nämä hoivayrittäjät riistävät niiltä työntekijöiltä ja kiikuttavat rahat byrokratiassa. Ja se on haastava järjestelmä analyysi, jos pitää olla henkilöinen lähtökohta, ei maksa. Tarkoittaa sitä, että ristiriidat ovat yhteiskunnassa aina ja pysyvästi. Okei, eli Vesa voi aloittaa Hegelin ristiriidat ja muut. Ajatan, että näitä kysymyksiä, mitä toki väittää kysymyksiä työn tuottavuudesta. Mun mielestä kannattaa pitää mielestä tehdä, mitä Mäki sanoi, että kapitalismin aloista. Ainoastaan sellainen työ on tuottavaa, joka tuottaa pääomalle lisäarvoa. Ainoastaan lisäarvoa tuottava työ on tuottavaa. Tämä yksinkertainen taso on esimerkiksi nykyisen yksityistämispolitiikan taustalla. Ajatellaan vaikka terveyspalveluille, eli kun yksityistetään, niin valtiolliset ja kunnalliset Se pitää paikkaa, että yksityistä, mutta
ole muuta kuin pääomatohtoon piiriin sellaisia alueita, mitä sille ei vielä ole arvoittanut. Monessa tapauksessa tutkitun tämmöinen jahtaa tahokkaampaa ja tunnustaa tahokkuutta. Mutta tämä ei ole taitoitu, vaan tahokkuutta lakkaa tämän, että työn tekijöitä säätetty puhittaisi on enemmän sitä taitoa. Tahokkuutta, kivotaan, että tuotannon tahokkuuden lakkaaminen ei koskaan ole ollut pääomaan aitelemmin tavoitteet, vaan tavoitteen aina sitä taitoa tuottaminen, että tahokkuutta lakka. Mä vaan haluan kiittää kaikista kiinnostavista kommenteista. Mulla ei ole nyt mitään sellaista tähän. Suurin haluaisin sanoa jotain. Joo, siis osaaminen erittäin hyvä idea itse asiassa. Se on, että laitan varmasti korvataan se. Samoin tähän kysymyksiin liittyvästä erittäin olennainen tässä. Ja sitten niin, tämä kysymys tästä uudistumisesta, että tämä itse vielä on semmoista deterministista ajattelua, että olisi jollain jonkinlaisia tämmöisiä luonnonlakeja ihmisten toiminnassa ja ihmisten todellisuutta jollain tavalla niiden muottoina. Että sellaisena en usko, että esimerkiksi uudistuminen olisi totaalista tai samalla kaikkialla, vaan se on siellä tietysti on konteksti olennainen, miten se tapahtuu eri puolella ja politiikalla totta kai merkitystä tässä kohtaa. Ja tämmöisellä jos ajatellaan niin yhteiskunnan kehitys, niin konfliktien ja ristiriitojen kautta varmasti asiat muuttuu. Siinä mielessä tämä myös pointti tai kysymys tai kommentti yleisöstä, että näiden ristiriitojen merkityksestä on erittäin tärkeää. Yhteiskunnan teoriaankin tällainen linja juuri tämmöinen niin konfliktin keskeinen ajattelu. Joo, kiitoksia. Mä muistutan, että jos ei joku nyt tullut kirjoittaneeksi nimeä tänne listaan ja haluaa tätä aineistoa siinä muodossa, kun sitä sitten tulee julki, niin laittakaa se lista. Ilmeisesti tämä puoli täyttynyt kahteen kertaan ja tämä puoli jäi vaille, mutta ei nyt vielä. Niin me toimitetaan tietoa, että missä on julkaistu ja miten näitä puheenvuoroja ja muita. Ja nyt pidetään luvattu tauko ja aloitetaan 20 vaatimusta.